Mä oon 5,5 vuotta käynyt puheterapiassa. Ja just mietit, että hetkinen, mistä löytyy aikuisille ohjattua puheterapiaa? Niin vastaus on, että ei mistään. Vai kaikki terapia on suunnattu pelkästään lapsille. Ja mistä minä tiedän tämän on se, että viimeisen 1,5 vuoden aikana korkein tuoli, missä minä olen istunut, on 15 senttiä. Ja pari kertaa oli semmoinen pieni kumipallo. Ja voin kertoa, kun 37-vuotiaana istuu semmoisen pienen kumipallon päällä, tekee kieliharjoituksia peli edes ja... Niin sitä miettii elämänsä valintoja. Jos mä aloitin 11 vuotta sitä stand-upia, mä kirjoitin mun päiväkirjaa, että musta tulee stand-up-komikko, että se on niinku rockia, viinaa ja naisia. 11 vuotta myöhemmin. Ei mennyt ihan niinku ajatteluun. Ja samaan aikaan keski-ikäinen nainen opettaa minulle, miten kieltä pitäisi käyttää. Mikä toki oli myös kirjoitettu siihen päiväkirjaan, minä sitä väitän. Mutta että se maksaa 70 ja tapahtuu kumipallon päällä, niin sitä en odottanut kyllä.